Huomenta päivää. Käsitelläänpäs vähän salamakuvausta ja punaisia silmiä. Varmaan moni on yrittänyt ottaa kuvaa jossakin ja sitten tulos on ollut melko paholaismaisen näköinen. No, mikä sen siinä syy on sitten ihan perimmäisesti, niin se johtuu siitä, että kun se salamavalo pääsee tuonne silmään, niin se heijastuu sieltä totta kai jossain vaiheessa takaisin. Ja siellä silmän pohjassa on sitten aika paljon verisuonia ja veri on punaista, niin kuin tiedämme. Ja kun valo heijastuu, niin sillä on sellainen ikävä tapa, että se ottaa väriä mukaansa niin sanotusti. Eli tässä tapauksessa heijastuessaan niin se on sitten punaista valoa, kun sieltä mukamas loistaa silmän pohjasta. Se on niin kuin se syy tässä hommassa nyt sitten lähtökohtaisesti. Sitten mikäs tai missä tilanteissa tämä punasilmäisyys sitten näkyy todennäköisemmin, niin ensimmäisenä on hämärä tai semmoinen heikko valaistus. Esimerkiksi nyt kun kotona otetaan, niin siellä katossa sitten on se valasi, mikä on, ja sille ei oikein mitään voi sitten. Toki jos voi, eli siis valaisuutta voisi nostaa, lisätä, millain sitä sanotaan, niin se kyllä auttaisi asiaa, mutta toisaalta sitten ei taas sitä salamaa loppujen lopuksi tarvittaisi ollenkaan. Toisena syynä on päihteet, erilaiset ihan huumeet, mutta sitten myös tämä alkoholi. Se on vähän sama juttu kuin tuo hämäryys. Molemmissa tapauksissa pupilli laajenee, ja kun se laajenee, niin siellä on sitten isompi reikä, josta sitä valoa pääsee heijastumaan. No, tähän tietysti auttaa se, että jätetään ne humalaiset ja narkkarit kuvaamatta, mutta jos nyt sitten kuitenkin haluaa muistoksi illan istujasta jälkeen, kun siellä baarissa on oltu, niin, tai vaikka kotonakin, niin siinä on vaan se riski sitten, että ne punaiset silmät tulee, jos se kuva nyt sitten täytyy ottaa. Sitten kolmantena on se, että katsotaan ihan suoraan kameraa ja ollaan vielä aika lailla keskilinjassa, niin kuin minäkin nyt tässä. Tuo linssi on ihan suoraan nyt päin näkyä tuossa. Ja nyt jos tässä otettaisiin valokuva, niin se pääsee heijastumaan kutakuinkin suoraan tuonne, tai mennä suoraan silmään se valo ja sieltä takaisin. Ja kuten ehkä peruskoulun oppitunnilta muistetaan, niin valon heijastumisessa tulokulma on yhtä kuin heijastuskulma. Ja nyt kun se tässä on, ei nyt ihan 90 astetta, mutta melkein, niin se ei juurikaan se valo sitten heijastuessaan mene eri reittiä, niin lopputulos on se, että taas on punaiset silmät. Tämähän tietysti auttaa se, että sitten pyytää joko kääntämään vähän päätä ja vaikka silmiäkin, että katsoo ohi kameran, tai sitten menee tänne reunaan, niin sekin auttaa tähän ehkä. Tämä on varmaan se suurin syy, että jos on esimerkiksi kolmen hengen ryhmä ja sitten siinä yhdellä on vain punaiset silmät, niin se, jolla ne punaiset silmät on, istuu todennäköisesti siinä keskellä tai on keskellä siinä kuvaa ja näin ollen suoraan tuli linjalla niin sanotusti. Neljäntenä syynä on sitten taas silmien väri. Siniset ja harmaat silmät jostain syystä sitten heijastaa tai aiheuttaa tämä punasilmäisyyden todennäköisemmin kuin jos olisi ruskeat silmät. Mä yritin tätä juttua kauheasti hakea netistä, että mikä siinä voisi olla syynä, mutta suomen kieleltä en juurikaan löytänyt, mutta englanninkielellä löytyi sitten jos jonkin näköistä tieteelliseltä kuulostavaa ja näyttävää artikkelia. Jos ymmärsin kupletin juonen oikein, niin se syy johtaa sellaiseen asiaan kuin melaniini, jota nyt löytyy elimistöstä sieltä täältä. Sitä löytyy myös, täytyy oikein luntata, verkkokalvon pigmenttiepiteelistä. Ja jos edelleen ymmärsin oikein, niin tällä melaniinilla on jonkinlainen taipumus imeä
jotain valon aallonpituuksia, eli se absorboi, niin kuin hienosti sanotaan. Ja nyt kun sitä on siellä vähän, niin sitä imeytymistä tapahtuu vähemmän ja näin ollen ne verisuonet siellä sitten loistelee punaisena herkemmin. Eli sinisillä, siniset silmät, niin punasilmäisyys, todennäköisyys sillä kasvaa. Ja ruskea silmäisillä se on pienempi. Se ei ole kuitenkaan nolla. Kyllä se ruskea silmänikin voi loistaa punaisena, mutta tällainen tieto. Tällehän nyt ei kukaan voi mitään. Meillä on sen väriset silmät kuin ja oikeastaan hyvä niin, että me ollaan kaikki vähän erilaisia. Sitten se, että jos salama on hyvin lähellä sitä objektiivia, niin punasilmäisyys, todennäköisyys sille kasvaa. Esimerkiksi tällaisissa kompaktikameroissahan ongelma on ihan, sanoisinko, hyvinkin suuri. Jos se objektiivin keskiosa on tossa ja salama on tossa, niin tämä etäisyys on kyllä melko pieni. Ja nyt kun salama lähtee tosta, menee kuvattavaa, osuu sinne silmään, heijastuu takaisin. Kun tämä tulo- ja heijastuskulma on todennäköisesti hyvin pieni, niin silloin se punasilmäisyys näkyy täällä objektiivin kautta sitten hyvin voimakkaasti. Kompaktikamerat, nämä nyt on mitä on. Ihan nimensäkin mukaisesti, kun se on kompakti, niin ei se salama voi kovin kaukana siitä olla. Ongelma ei kuitenkaan järkkärissä välttämättä yhtään se parempi. Salama on tuossa ja objektiivin keskilinja suunnilleen tuossa kohtaa. Niin no, tässä tapauksessa se on jo suurempi. Todennäköisyys punasilmäisyydellä on varmaan pienempi, mutta se on edelleen olemassa kuitenkin. Tämä ei ole vielä niin kaukana siitä, että se sitä hirveästi estäisi. Nyt kun kamera on ostettu, niin se on mikä on, sille ei nyt mitään oikeastaan voi niin itse siinä kamerassa tehdä, mutta jos salamakuvaus kiinnostaa ja rahaa on, ei välttämättä paljon, mutta jonkun verran, niin sitten voisi ostaa tämmöisen erillisen salamalaitteen. Nyt kun tämä laittaa tuohon salamakenkään varusteluistiin, miksi sitä kutsutaan, niin kuin näkyy, niin välähdyspää on jo huomattavasti korkeammalla. Etäisyysobjektiivi on kasvanut selvästi. Tällä tavalla niin punasilmäisyys vähenee jo huomattavasti. Voi olla, että sitä ei ole tuo enää kuin joskus ja jouluna. Ja sitten jos on tämmöinen kompaktikamera, niin kuin tässä nyt on tuo salamakenkä tai kiinnitys, niin laitetaan noin päin. Niin kuin oma salama, tämä etäisyys on näin pieni. Nyt tällä erillisellä salamalaitteella se onkin jo nyt huomattavasti suurempi. Että tämä on semmoinen tekninen ratkaisu sitten, jolla asiaa voi auttaa. Jos erillisen salamalaitteen ostaa, niin suosittelen, että sen verran käyttää rahaa, että saa ostaa sellaisen, jossa tätä välähdyspäätä voi kääntää sivulle ja ylös, joka suuntaa sitten, tai noin ihan mihin vaan, mutta tämä nyt kääntyy yleen mihin vaan. Melkein mihin vaan. Niin tällä on se hyvä puoli, että nyt jos se valon heijastaa esimerkiksi tuolla tavalla katon kautta, että ei suoraan sinne kuvattavaan, niin tämä vähentää punasilmaisyyttä. Tai oikeastaan voisi sanoa, että tämä on jo pommin varma tapa välttää punaiset silmät kuvassa. Se heijastetaan tuolta katon kautta, niin se valo ei pääse sinne silmään sisälle kyllä, ja vaikka se sinne pääsisikin, niin se ei mene, se heijastuminen, niin se ei tule tänne objektiiviin enää. Jos joku onnistuu tällä kokoopanolla saamaan kerta toisensa jälkeen punaiset silmät, niin mä haluan kyllä nähdä sen hekun sitten, joka siinä onnistuu. Todennäköisesti mä voisin melkein lyödä euron vetoa, että tällä periaatteella ei punaisia silmiä saa. Haaste on heitetty.
Sitten punasilmäisyyteen voi tietysti kokeilla, jos on mahdollista, tai yleensä niissä kameroissa melkein poikkeuksetta onkin, niin sanottu punasilmäisyyden esto. Mitä tämä nyt teki? Kokeillaan uudestaan. No niin. Rupes joku kello titittää, menikohan siellä aikapommi päälle. Otetaan nyt tuo salama käyttöön. Esimerkiksi tässä mallissa, kun paina laukaisia puoleen väliin, niin tuo syttyi tuo merkkilampu. Lampu syttyi, sanotaan niin. Tämä on nyt se punasilmäisyyden esto. Aika vaatimattomalta näyttää. Ja sitten jos painaa laukaisia loppuun asti, niin valo sammuu ja salama välähtää. Näin. Tämä on sitten vähän, että tämä joko toimii tai ei toimi. Mitä nyt netistä yritin asiaa selvittää, niin ilmeisesti todennäköisyys, että se punasilmäisyys poistuisi sillä, niin on, no, joskus se toimii, useimmiten ei sanottaisi kuin vaikka näin. Tässä tämä oli nyt tällainen toiminto, että syttyy tuo lamppu. Mene nyt virta pois noin. Itse asiassa tässä järkkärissä on samanlainen. Se on tuossa kohtaa. Tämä tekee ihan sama jutu. Tämä sama lamppu esimerkiksi tässä kamerassa on sitten myös itse laukaisimelle. Eli kun käyttää itse laukaisia ja painaa laukaisimen pohjaan, niin se rupeaa vilkuttaa siinä, muistaakseni vilkuttaa. Sitten sieltä kuuluu piipityskin. Eli sitä samaa lamppua voidaan käyttää sitten eri toiminnoissa, että sitä ei kannata sitten sekoittaa keskenään. Ja sitten kolmas tapa tietysti punasilmäisyyden estossa on se, että tämä salama pää välähtää muutaman kerran, onko sitten kolme kertaa mitä onkin, niin se välähtää hyvin nopeasti. Sitten otetaan kuva ja se salama välähtää niin oikein, no, sillä teholla, kun se tarkoitus on. Tämä nyt kannattaa käyttöohjeesta sitten selvittää, miten se toimii, jos sitä käyttää. Ja muistaa sitten sanoa niille kuvattavillekin, että nyt tämä toimii näin, että sitten kun tulee täysin pimeätä, niin sitten voi sulkea silmät. Sitten ainakin muistaakseni tässä oli vielä sellainen, että ei kun siis niin, tuossa juu. Oliko se tässä salamassa, mutta sitten siellä saattaa olla sellainenkin toiminta, että kun automaattitarkennus on, siellä on joku kynnysroja. Ja sen alapuolella tarkennus ei muuten toimi, mutta se käyttää tuota salaman valoa, se väläyttää sen sillä nopeasti, se on niin tarkennuksen apuna. Eli nyt jos siellä on punasilmäisyystoiminto päällä, on sen verran hämärää, että se tarkennus ei toimi omin avuin, niin saattaa käydä, että kun sitä kuvaa otetaan, niin ensiksi välähtää salama lyhyesti, se toimii tarkennuksessa. Sitten menee se punasilmäisyyden toiminto päälle, se salama välähtää sen muutaman kerran, ja sitten vasta otetaan se kuva, ja se salama välähtää vasta niin kuin sen kuvanottotarkoitusta varten. Eli siellä saattaa olla tällainenkin toiminto sitten. Eli katsokaa, mitä siellä lukee siellä ohjeessa ja toimikaa sen mukaan ja neuvokaa kuvattaviakin sitten. Sitten tietysti, että kun kaikki muut pettää ja ne silmät nyt vaan on punaiset siinä kuvassa, ei voi mitään, niin sitten ei auta muuta kuin ottaa se kuvakäsittelyohjelma ja poistaa se punasilmäisyys siellä. Riippuen sitten ohjelmasta, niin siellä on joko ihan täysautomaattisia tai sitten täysin käsikopelolla tehtäviä tai jotain siltä väliltä. Mutta se täytyy sitä ohjelmistosta sitten katsoa, miten se kullakin toimii. Mitä se punasilmäisyyden poisto siellä ohjelmassa tekee, niin käytännössä se valitsee sieltä silmästä sen punaisen alueen, tekee siitä maskin ja sitten se jotain täyttötyökalua, millä nimellä se on, fill in tai joku
Phil englanniksi. Ja yksinkertaisesti se vaan maalaa sen punaisen alueen siellä silmässä mustaksi. Ei se sen ihmeempää ole. Se on se yksinkertainen toimenpide, että sen voi tehdä ihan itsekin niin. Sellainen huomio sitten, että kun sitä punasilmäisyyttä poistetaan siellä, niin yleensä on se salamakuva tai mikä tahansa valo, niin yleensä ihmisille silmissä on molemmissa sellainen pieni valkoinen läikkä siellä jossakin kohtaa. Jos se valkoinen läikkä on siellä just siinä punaisella alueella, niin kattokaa, että se automatiikka, jos on sellainen, niin ei poista sitä valkoista sieltä. Se pitää jättää valkoiseksi, mikä siellä on. Tai jos teette sen käsikopelolla, niin kertokaa sille maskille, että tätä valkoista kohtaa ei saa nyt peittää. On muuten melkoisen jännän näköinen kuva, jos menette sen valkoisen sieltä poistamaan. Se ihminen näyttää lähinnä kuolleelta siinä vaiheessa. Eli jättäkää se valkoinen sinne, se antaa sen pienen pilkkeen sinne silmään ja se ihminen on huomattavasti elävämmän näköinen siinä vaiheessa. Tässä nyt tätä punasilmäisyyttä salamakuvauksessa. Toivottavasti nyt ei ollut kovin puuduttavaa ja tylsää, mutta nämä ne asiat nyt suunnilleen tässä oli, mitä nopeasti tuli mieleen, kun tätä listaa tähän lunttiloppuun tein. Eipä tässä muuta, mä taidan mennä kahville tässä välissä. Se on moro.